No niin, tervetuloa LEDVANCEin tuotekoulutuksen aiheesta. Vieläkö teilläkin tuhlataan valaistuksessa sähköä, eikä vaihdettu LEDiin? Mun nimi on Kai Pietilä ja tämä on nyt tallenne, eli tässä ei sitä interaktiivisuutta niin paljon ole, mutta esityksen aikana on tarkoitus kertoa, miten sitä sähköä säästetään sillä, että vaihdetaan LED-valaistuksiin ja miten LED-valaistuksia voidaan vaihtaa. Meillä on useampi ratkaisu siihen, että se ei ole vain, että vaihdetaan poisteputket LED-valoputkiin ja se on siinä, vaan me voidaan myös päivittää valaisimia, voidaan tuoda uusia ominaisuuksia vanhoihin valaisimiin, me voidaan tuoda kokonaan uudet valaisimet. Riippuu siitä, että millainen se käyttökohde on. Mulla on tässä semmoinen noin tunnin esitys tähän varattuna. Katsotaan ensin esitystä ja sen jälkeen katsotaan, mitä mulla tässä on pöydällä esille. Mutta ennen kaikkea tervetuloa ja laitetaan esitys saman tien pyörimään. Eli täältä näin. Esitys on tehty yhteistyössä Soneparin kanssa, mikä on siis globaalisti maailman suurin sähkötukkualan liike. Taas LEDVANCE on maailman toiseksi suurin valaistusalan yritys ja Suomessa hyvin suuri, jolloin tässä tämä yhteistyön tausta avoimesti näytetään, että miksi me kummatkin olemme tänään täällä. Mutta tosiaan, hypätään ensiksi asiaan, eli katsotaan sisällysluetteloa, käydään läpi, että mikä ihmeen LEDVANCE, en ole koskaan kuullutkaan, mikä on LEDVANCE. Jotta tiedetään, mikä yritys puhuu, sen jälkeen katsotaan, mistä se puhuu, eli valaistuksesta. Puhutaan valosta, valon yksiköistä, termeistä, mitä nyt saattaa tulla vastaan. Jos lumen per watti ei ole vielä tuttu, niin ei hätää, kohta sekin selviää. Lähdetään sieltä perinteisestä, eli katsotaan niitä lamppuja. Oli se sitten loistelamppu tai energiansäästölamppu tai vaikka hehkulamppu. Katsotaan niitä ensiksi ja katsotaan, mitä niiden tilalle. Jos niiden tilalle laitetaan vaikka LED-lamppu, tai jos sinne vaihdetaan LED-valaisin. Sitten kun on katsottu lamput ja valaisimet, niin katsotaan ylipäätään, miten LEDVANCE voi tuottaa teille palveluita. Eli esimerkiksi, jos me tullaan vaikka katsomaan, millainen tila teillä on ja millaiset valaisimet siinä olisi hyvä laittaa tilalle, vanhojen tilalle, tai jos on vaikka uudiskohde, niin miten voidaan olla siinä projektissa mukana. Ja lopuksi mulla on vielä yksi ylläri tonne pohjalle varattuna. Mutta LEDVANCE yrityksenä otetaan aika lyhyesti, koska meillä on paljon muutakin aihetta, mihin keskustella. Mutta LEDVANCE on vuodesta 1906 alkunsa saanut yritys, alkuperäiseltä nimeltään Osram, mutta se nyt ei enää ehkä nykypäivänä kuvaa niin paljon, mitä me tehdään. Se LED sinne LEDVANCEin alussa ehkä kuvaa enemmän. Eli valon lähettiläitä ollaan kaikki. Meitä on melkein 3000 henkeä. Me ollaan globaali yritys. Meillä pääkonttori on Saksassa. Me itse täällä Vantaalla ja sitten meillä on tuolla maailmalla, eli Jyväskylässä ja Pietarsaaressa ja Oulussa ja niin edelleen on sitten meidän edustajia. Meillä on tuotteissamme patentteja totta kai paljon. Me ollaan, niin kuin sanoin, maailman toisiksi suurin, niin me ollaan aika alusta lähtien ollut tässä hommassa mukana. Sieltä löytyy patentteja perinteiseen tekniikkaan ja sitten toki myös LEDeihin. Siellä meillä on omia innovaatioita. Tuotteita meillä on sitten tuhansia. Eli Suomestakin löytyy tukkureiden varastoista tuhansia eri malleja meidän tuotteita. Oli ne sitten lamppuja tai valaisimia tai LED-nauhaa tai valaistuksen ohjauskomponentteja. Sitä kaikkea meiltä löytyy aika paljonkin. Mutta tuossa ehkä toi karttana, missä kaikki ollaan mukana. Kuten sanoin, ollaan globaali. Meillä tuotantoa löytyy Euroopasta, Aasiasta, Amerikasta. Eli kaikille alueille löytyy sitten oma tuotantolaitoksensa. Niin, että pääkonttori seisoo ylpeästi Münchenissä Saksassa. Eli jos tarvitte esimerkiksi ruotsinkieliset käyttöohjeet, niin ei huolta, nekin meiltä löytyy. Ja jos Viro on hyvin lähellä sydäntä, niin sinnekin käyttöohjeet kaikista tuotteista löytyy. Eli löytyy tosi laajasti kaikki dokumentaatio, löytyy EPD-dokumentaatio, löytyy April-databaseista meidän tuotteista tiedot. Meillä on sähkönumerot.fi-palvelu, missä meidän tuotteet on hyvin esillä. Eli meidän tuotteet voidaan käyttää hyvin, hyvin monessakin käyttökohteessa. No mitä me sitten oikeastaan myydään? Mitkä on ne tuotteet, mitä me tuotetaan? No, perinteinen tekniikka on pitkään ollut meille se ihan ydinosaamista, eli niin ne hehkulamput, halogeenilamput kuin loistelamput, niin niitä me ollaan tehty se melkein yli 100 vuotta. No niiden tilalle nyt sitten LED ja LED-lamput on se, mitä nykypäivänä tuotetaan, ja niiden lisäksi sitten ammattivalaisimet ja kuluttajavalaisimet. Eli jos LEDVANCE ei vielä tuttu,
niin tosiaan, jos menette lähimpään rautakauppaan, niin varmasti löydät sieltä Ledvance-merkkisiä tuotteita. Siellä osakseen vielä saattaa näkyä niitä Osram-merkkisiäkin tuotteita, esimerkiksi lamput, mutta suurin osa valaisimista LED-nauhoista tulee jo Ledvancenä. Taas sitten ammattipuolella kaikki tuotteet on käytännössä brändätty Ledvanceksi. Osaltaan tuotteissa eroja on se, että ammattituotteessa on 5 vuoden takuu, kun kuluttajatuotteessa vain 3 vuoden takuu. Ammattituotteen elinikä on myös pidempi, eli kestää kymmeniä vuosia, taas kuluttajatuote on sitten pikkasen edukkaampi ja sitä myöten pikkasen lyhyempi elinikä. Eli kaikennäköisiä tämmöisiä pieniä kosmeettisia eroja niistä löytyy, mutta taattua laatu on se, että kun se on Ledvance, niin se varmasti toimii ja se on kustannustehokas ratkaisu. Näitä valaisimien lisäksi meiltä löytyy sitten nämä elektroniikan komponentit, eli käytännössä liikkeen tunnistimia löytyy, valaistuksen ohjausta, meillä on LED-nauhat, niiden muuntajat ja myös älyvalaistus. Eli olipa se sitten Zigbeetä, Bluetoothia tai Wifiä, niin meiltä löytyy siihen kyllä lamppu tai valaisin. Ja lisäksi meillä on HCL, eli ihmiskeskeinen valaistuksen ohjaus. Se on tosi hieno pitkä sana, mutta se tarkoittaa siis käytännössä sitä, että valaistusta ohjataan niin kuin se luonnosta se näyttäytyy meille. Eli saadaan keinovalollakin tehtyä aamun sarastus ja illan hämärrys. Eli valaisimet, ammattilaiset, LED-nauhat löytyy aurinkosähkötuotteistoa, löytyy Vivares valonohjausjärjestelmä, eli saadaan langattomasti tuotua valaisimiin ohjausta, tai sitten toki myös langallisesti. Löytyy LED-lamput ja niiden lisäksi vielä sitten muita räätälöintipalveluita ja muita etuja. Mutta niistä vähän myöhemmin. Eli Ledvance on ollut 100 vuotta olemassa, ollaan edelleen olemassa, tavoitteena on olla seuraavat vähintään 100 vuotta olemassa. Eli laadukasta, hyvää valoa pitkään ja myös tulevaisuudessa. Nyt katsotaan sinne valaistuksen yksiköihin. Eli mitä se valo oikeastaan on. Mä olen listannut tuohon pitkän pätkän erilaisia lyhenteitä ja yksiköitä, mitä tullaan käyttämään. Mutta jos lähdetään siitä ylimmästä, eli mitä se valo on. No valohan on siis luumeneita. Valovirta kuvaa sitä, että paljonko valaisimesta tulee valoa, eli luumeneita. Paljonko sen valovirta on. Montako valon, joku taitaa laulaa, onko Tuure Kilpeläinen laulaa valon pisaroista, eli montako yksikköä tuosta koko ajan irtoaa sitä valoa eteenpäin. Avauskulma on taas sitten helppo. Se kertoo sitä, että mihin suuntaan se valaisin tuottaa sitä valoa. Eli esimerkiksi täällä seinällä olevat valaisimet, niin yllättäen valo tulee täältä alta, jolloin avauskulma on tänne alaspäin. Tässä tapauksessa 110 astetta. No, valaistustaso taas kuvaa sitä, että montako luksia, eli montako luumenta per neliömetri meillä sitä valoa tulee. Eli tässä mun päälläni olevasta valaisimesta, jos vaikka kuvittelisi, tulisi 1000 luumenta, ja tässä olisi 1 neliömetri, niin meillä olisi 1000 luksia. No käytännössä, koska mulla on tästä loistoputkikin päällä, ja tuosta tulee paljon enemmän kuin 1000 luumenta, niin meillä on tällä hetkellä yli 1000 luksia tässä valaistusta. Sellainen hyvä peukalosääntö on se, että työpöydällä se 1000 luksia olisi ihan hyvä, käytävällä riittää puolet siitä, ja kirkas kesän auringonpaiste, kun käytetään aurinkolaseja, niin voi sitten olla jo satoja tuhansia lukseja. Valotehokkuus. No, valotehokkuus on taas se suure, joka kuvaa, että montako luumenta tämmöinen valaisin tuottaa kuinka monella wattilla. Watti on siis tehonyksikkö. Eli aikaisemmin hehkulampun luumen wattisuhde saattoi olla 10 luumenta wattilla. Vielä 10 vuotta sitten LEDin valontuotto oli noin 100 luumenta wattilla, eli 10-kertainen. Sen takia tuntuu kuin, jos pidätte LED-lampua kädessänne, se tuntuu kuin sehän ei edes lämpene verrattuna siihen hehkulampuun, koska vanhan hehkulampun, joka oli 60-wattinen, pystyy sujuvasti korvaamaan 6-wattisella LED-lampulla. Eli sen takia siitä se illuusio, että eihän LEDit lämpene. Kyllä ne lämpenee 6 wattia edelleen, mutta se vaan, kun se valomäärä on niin paljon se lumenwattimäärä on niin paljon suurempi, niin se tuntuu siltä, että eihän tämä edes lämpene. Eli lumen wattisuhde on luku, joka kertoo, kuinka laadukas, kuinka paljon valoa saadaan yhdestä wattista LEDiä. Ja mitä korkeampi luku, sitä vähemmän kuluu tehoa, sitä enemmän saadaan valoa. Eli vanhan loistoputken tilalle, esimerkiksi tässä tapauksessa pöydällä olevaan, niin 36-wattisen putken tilalle voidaan vaihtaa vain 15-wattinen LED-putki, ja siitä saadaan ihan yhtä paljon valoa. Eli tällä hetkellä valikoimista se
A-energialuokan tuote, niin siinä toi luumen wattisuhde on jopa 210 luumenta wattilla. Eli siitä, kuten sanoin 10 vuotta sitten, kun oli vielä 100 luumenta wattilla, oli jo erikoinen ihme, niin nyt siitäkin on päästy jo tuplat. Käytännössä se vähän riippuu lampusta ja valaisimesta ja ledinauhasta, että paljonko se luku on, mutta nyrkkisääntönä sanoisin, että vähintään se 100 sieltä löytyy kaikista. Äsken mainitsin energiatehokkuusluokan. Aikaisemmin meillä oli A, A++, A++, eli sitä A:ta oli jouduttu jo korottamaan useampi kerta, ihan johtuen siitä, että meillä näitä ledejä alkoi yhtäkkiä olla käsissämme. No nyt loistelampujen kiellon jälkeen se skaalaus on tehty uudestaan, eli vanha A++ on nykyaikana ehkä enää vain G. Tarkoittaa siis sitä, että nykyinen A-energialuokan tuote on erittäin energiatehokas verrattuna niihin vaikka 10 vuotta vanhoihin tuotteisiin. Eli meiltä löytyy edelleenkin A-energialuokan tuotteita, mutta kuten sanoin, niin ne on sitten jo ne, missä on se 200 luumenta per watti. Semmoinen normaali tuote, esimerkiksi tästä saattaa löytyä seinältä 140-150 luumenta wattilla. No hyvin helposti puhutaan sitten valaistuksen värilämpötilasta. Eli onko se lämmintä vai kylmää valoa? Puhutaan kelvineistä. Eli tässä pöydällä mulla esimerkiksi näkyy lämmintä valkoista valoa. Puhutaan 3000 kelvinin värilämpötilasta. Ja tuossa katossa taas mulla on kylmää valkoista valoa, eli 4000 kelvinin väriä. Se, mistä se värilämpötila oikeasti tulee, johtuu siitä, että jos me lämmitetään täys rautainen pallo, vaikka liekinheittimellä, joka lämmitetään 4000 kelviniin, niin se alkaa hehkua tämmöistä valkoista valoa. Ja taas jos se hehkuu vähän niin kuin hiilos, niin silloinhan se on semmoista lämpimämpää sävyä, ja silloin sen lämpötila fyysisesti on matalempi, eli siellä jossain 2700-3000 nurkilla. Värin toistolla taas kuvataan sitä, että miten hyvin se toistaa kaikki sateenkaaren värit. No hehkulamppu on se referenssipiste, mistä tätä mitataan. Eli hehkulamppuhan toisti kaikki värit 100%, koska siinä spektri oli tasainen. No nyt LED esimerkiksi värin toistolla on 80, toistaa värit 80%, eli erittäin hyvin. Toki meiltä löytyy sitten lampuja, missä värintoistoindeksi on jopa 90 tai 95 tai jopa 97, mutta ne on sitten erikoiskäyttökohteisiin. Nyrkkisääntönä sanoisin, että mikäli värintoisto on vähintään 80, se sopii sisävalaistukseen hyvin. Ulkona riittää, että tunnistetaan, että onko se auto vai polkupyörä, niin siellä voidaan sitten pikkasen olla vähemmän tarkkoja siitä, että miten ne värit toistuu. Että onko se auto nyt sitten Ferrarin punainen vai ihan vaan taloussuplaan punainen, niin siinä se värintoistoindeksi ei tarvitse olla niin tarkka. Tuotteella on nykyään myös pitkä elinikä. Jos puhutaan loisteputkesta, niin loisteputken elinikä saattaa olla vaikka 16 000, jopa 20 000 tuntia. Taas ledeistä meiltä löytyy 30 000 tuntia, joka on jo puolet lisää, 50 000 tuntia, joka on yli tuplat. Meiltä löytyy 75 000 tuntia, 100 000 tuntia, eli erittäin pitkäikäisiä tuotteita. Niihin sitten lisäksi löytyy lisäkirjaimia, eli L70B50 tai L80B10. Ne sitten taas kuvaa sitä, että kuinka paljon sen 50 000 tai 100 000 tunnin jälkeen, paljonko siitä valosta on vielä jäljellä. Mutta kaiken kaikkiaan LED-valaistuksen elinkaari on huomattavasti pidempi kuin mitä se perinteinen tekniikka on ollut. Sitten jos puhutaan ohjaustavoista, hyvin moni osaa käyttää valoja ihan perinteisellä on-off-kytkimellä. Mutta sitten olet joskus ehkä jossain nähneet liikkeen tunnistimia käytettävän, eli valot syttyy vain, kun siellä tilanteessa havaitaan liikettä. Sitten on läsnäolotunnistimia, jotka havaitsee myös sen, että vaikka istutte paikallanne, mutta kun koneella hiirikäsi liikkuu, niin valot pysyy päällä. Eli läsnäolotunnistin ja liiketunnistin on kaksi eri asiaa. Sitten voidaan tehdä myös valonohjausta niin, että meillä on täällä tilassa sensori, joka mittaa ikkunasta sisään tulevan valon määrää ja himmentää sen mukaan sitten tätä keinovalon määrää. Eli saadaan pidettyä sama valaistustaso, luksi, saadaan pidettyä sama valaistustaso koko tilassa koko ajan sen mukaan, että paljonko auringonvaloa saadaan. Ja siten saadaan säästettyä sähköä. Eli valaistuksen ohjaus on yksi asia, millä saadaan sitten vielä lisää niitä säästöjä, kun vaihdetaan ledeihin. Toki sitä voi käyttää myös sen nykyisen valaistuksen kanssa, mutta sen lisääminen siinä samalla, kun tehdään jo LED-päivitys, on erittäin kustannustehokasta ja fiksua.
Eli nyt pitäisi pystyä sujuvasti juttelemaan valaistuksen asiantuntijan kanssa tuotteiden eliniäistä. Pitäisi pystyä, että lämmintä vai kylmää valkoista, himmeletäänkö sitä seinäkytkimestä vai onko se siinä liikkeen tunnistin ja onko se värintoisto hyvää vai erinomaista. Hyvä. Katsotaan vielä niitä perinteisiä lamppuja. Eli kuten mainitsin, energiansäästölamput, hehkulamput, halogeenilamput, elohopeahöyrylamput, suurpainenatriumlamput, monimetallilamput, loistelamput, pienoisloistelamput. Näitä lampputyyppejä on monia ja näitä on pikkuhiljaa pois markkinoilta saatettu. Eli esimerkiksi jos katsotaan tuosta yläriviltä, niin nähdään, että vuonna 2021 niin loppui itse asiassa energiansäästölamput. Eli jos te näette vielä kohteissanne, kiinteistöissänne, tiloissanne energiansäästölamppuja, niin tiedätte, että niiden aikaa on jo lähteä. Vaihtamalla energiansäästölamppu LED-lamppuun säästetään semmoinen 50% sähkönkulutuksessa. Lisäksi, niin kuin äsken puhuin, saadaan se pitkä elinikä, eli siellä ei tarvitse käydä ramppaamassa koko ajan sitä huoltoa, ja saadaan myös parempi valon laatu, eli sen värintoistoindeksi. No halogeenilamput, niistä on jo luovuttu monen aikaa sitten, eli siellä ne kierrekantaiset halogeenilamput loppui jo monta vuotta sitten, mutta nämä nyt viimeisenä sitten meni nämä halogeenilamput, nämä R7S, pitkänmaalliset halogeenilamput. Niitäkään ei enää ole, mutta niidenkin tilalle saa LED-lamput nykyään. Sama juttu tapahtui 12 voltin halogeenilampuille. Niitäkin Suomen maahan viljelty moneen paikkaan runsaasti, mutta niidenkin tilalle saa nykyään LED-lampu. Jopa niin, että se vanha 50-wattinen halogeenilamppu korvautuu suoraan 5-wattisella LED-lampulla. Niin, että valoa tulee ihan yhtä paljon, se on edelleen himmennettävissä, siinä on edelleen erittäin hyvä värintoisto, mutta siinä on vaan vielä tuplasti pidempi, jopa triplasti pidempi elinikä. No noin pienoisloistelamput, ne loppui siis sitten viime vuonna. Eli nyt me ollaan vuosi menty ilman niitä. T12 loisteputki, eli se oikein paksu putki, niin ne loppui jo vuonna 2021. Nyt viime vuonna loppui ne T8, eli semmoinen ehkä niin peukalon pään paksuinen putki. Mutta samalla loppui myös ne pikkurillin paksuiset, ne T5. Eli kaikki loisteputket on nyt loppu, niitä ei enää saa. Käytännössä meiltäkin tuotanto on ajettu jo alas. Varastot saadaan myydä loppuun, mutta käytännössä meiltäkin varastot on jo aika lailla lopuilla. Eli ihan ehkä voin kertoa, että jonnekin ydinvoimalan reaktorihuoneeseen on saatettu vielä varata muutama loisteputki, mutta käytännössä kaikkialla muualle niin loisteputken tilalle laitetaan enää vain LED-valoputki. Aikana oli myös ne halogeenipinnilamput, eli ne pienet lukuvaloissa olleet lamput, niin myös nekin on nyt vaihdettu LEDeihin. Ja nyt niitäkin löytyy jo semmoisia, jotka on sen kokoisia, että ne pystyy vaihtamaan sen vanhan tilalle. Eli se fyysinen LEDin koko antaa mahdollisuuden sille, että se on niin pieni, että saadaan sen vanhan halogeenilampun tilalle niin, että siitä saadaan ihan yhtä paljon valoa. Eli helmikuu 2023 loppu ensiksi pistokanta, loistelamput. Näytän kohta niitä, että minkä mallisia niitäkin oli ja miten niiden tilalle selvitään viime vuoden lopussa. Eli aika lailla näihin aikoihin pari viikon päästä niin on nyt vuosi menty ilman loisteputkia. Ja niiden tilalle sitten LEDiä. No sitten mainitsin äsken suurpainenatriumlamput, eli ne oranssit katuvalolamput, mitä kaupungeissa ja kunnissa ja teillä nähdään. Niin niitä nyt vielä saa. Meidän valistunut arvaus on, että niitä tulee vielä semmoinen 3-5 vuotta valmistettavan, koska sitä katuvalaistusta on vaan niin paljon vaihdettavana, että meiltä loppuu vain nosturiautot ennen kuin ne saadaan vaihdettua. Eli niitä vielä saa, mutta niidenkin tilalle saa sitten vielä jo LED-valaisipia. Eli hei loistelamput. Oli erittäin hyvä, kun olitte olemassa. Säästettiin paljon sähköä sillä, että käytettiin loistelampuja eikä hehkulampuja, mutta nyt tervetuloa LED. Lähdetään siitä, että katsotaan LED-lamppuja niiden vanhojen loistelampujen tilalle. Eli nyt on aika vaihtaa LEDiin ja siinäkin on oikeastaan 4 eri tapaa, miten se voi tehdä. Meillä on ensimmäinen on retrofit, eli vaihdetaan vanhan lampun tilalle suoraan uusi lamppu. Sitten on muutostyö, eli muokataan sitä nykyistä valaisinta niin, että sinne voidaan laittaa LED-lamppu. Kolmas tapa on se, että pidetään se vanha valaisin siellä katossa, mutta tehdään jotain sen sisällä, että sinne saadaan LED. Eli vaihdetaan vaikka valaisimen sisälle uusi valaisin. Näytän kohta miten. Ja neljäntenä on sitten se, että vaihdetaan kokonaan uusi valaisin. Jos ajatellaan ekologisesti, niin se, että vanhaa ei tarvitse romuttaa, sulattaa metalliksi ja tehdä uutta, on kaikista ekologisinta.
Eli käytännössä se, että se vanha valaisin pysyy paikallaan ja sinne tuodaan vaan lediä sisälle, on kaikista ekologisin ja järkevin ratkaisu. Mikäli se valaisin on siinä kunnossa, että sitä ei voi enää elvyttää, niin sitten pitää kokeilla tuota vaihtoehtoa 3, eli päivittää. Mutta katsotaan tätä ykköstä. Eli tästä muuta löytyy pöydältä, näytän kohta lähemmin videollakin, niin kuin mainitsin, T8 ja T5 putkien tilalle LED-valoputket tai LED-putket. Rakkaalla lapsella on niin monta nimeä. Eli laaja valikoima, löytyy käytännössä kaikki ne pituudet kuin aina ennenkin. Löytyy se vanhan 18-wattisen, 36, 58-wattisen putken tilalle, tai sitten 14-wattinen, löytyy 24-wattinen T5, 35, 28, 54, 49 ja 80. Sitten myös ne pätkäputket, eli 13-wattinen ja 8-wattinen. Eli kattaus on laaja, mutta niin oli ennenkin, ja käytännössä suoraan vanhan tilalle. Eli ei tarvitse tehdä mitään muutostöitä, otetaan vaan vanha putki pois, pistää uusi putki tilalle ja avot. Meillä on LED-valaistus vaihdettuna. Hyvin helppoa ja nopeata. Jos joku on huolissaan siitä, että no mitä se nyt maksaa. Tässä on rinta laitettu meidän vanha loisteputki, eli tämmöinen Lumilux T8 58 putki, ja sen tilalle sitten LEDVANCE Superior T8 LED-valoputki. Vanhan putken teho 58 wattia, niin kuin sanoin, ja LED-putken teho vain 22,1. Eli huomataan heti, että se on itse asiassa niin kuin noin 1/3 enää tuosta tehosta. No miten sitten se hankinta, kun se hinta on niin paljon suurempi? Kyllä, loisteputki, se maksoi sen 3-4 euroa kappaleelta plus asennustyö. Nyt sitten LED-putki maksaa 10 plus asennustyö. Huomataan, että kummassakin asennustyö on sama, eli otetaan vanha putki pois ja pistää uusi tilalle. Eli sille ei ole niinkään väliä, että mitä se asentaminen maksaa, ainoastaan sillä hankintahinnalla on väliä. No sitten käytön ajalta myös sillä, että mitä sähkö maksaa. Tässä laskelmassa on 10 senttiä kilowattitunti ja kuinka monta tuntia käytetään, niin huomataan, että sen loisteputken elinkaaren aikana, eli se 20 000 tuntia, niin toi LED-putki, joka tuottaa yhtä paljon valoa kuin toi loisteputki, säästää 65 euroa. Eli kun sen LED-putken elinikä on nyt 3-kertainen, niin itse asiassa tuon alarivin luvun voi kertoa 3, ja se on se säästöpotentiaali, mikä saadaan sillä, että vaihdetaan nykyinen loisteputki LED-putkeksi. No, muutostyössä, joka on siis sitten kakkosvaihtoehto, eli pidetään edelleen se vanha valaisin siellä paikallaan, mutta ohitetaan sieltä kuristin ja liitäntälaite. Eli valaisimia on monella eri tavalla tehty, riippuen, että ollaanko 90-luvun valaisimessa vai ollaanko 2000-luvun valaisimessa, niin siellä on ollut elektroniikkaa tai sitten siellä ei ole ollut elektroniikkaa. Joka tapauksessa ohitetaan ne ja laitetaan putki valaisimen sisälle. Saadaan energiansäästöä sillä, että siellä on niitä lisäkomponentteja ja näin voidaan vanhaa valaisinta elvyttää ja päivittää se LEDiin. No siinä samalla on myös mahdollista, että sinne laitetaan meidän LED Tube External -tuotteet, missä vaihdetaan uusi liitäntälaite sen vanhan elektroniikan tilalle. Ja näin saadaan tuotua sinne myös himmennys ja valaistuksen ohjaus. Eli sinne vanha koirakin uusia temppuja vielä oppii. Eli sitä vanhaa valaisinta voidaan päivittää ja tuoda nykypäivään ja viedä itse asiassa vähän vielä tulevaisuuden puolelle. Eli siinä on vaihdettava valonlähde niin kuin aina ennenkin, mutta siellä on myös valaistuksen ohjaus. Otetaan vielä pakkia. Päivittäminen. Ja päivittäminen tarkoittaa siis sitä, että meillä tässä on magneeteilla kiinnittyvä runko vanhan valaisimen sisälle. Eli tarkoittaa sitä, että kun vanhan valaisimen kannat, eli nämä lampun pitimet, on siinä kunnossa, että sinne ei voi enää uutta putkea vaihtaa, niin sitten helposti tulee se fiilis, että no hei, no nyt sitten joutuu vaihtaa koko valaisimen. Tällä magneettisella rungolla me päästään siihen, että me voidaan pitää se vanha runko edelleen siellä katossa paikallaan ja vaihtaa sinne vaan uudet lampunkannat. Eli käytännössä tämä runko klippaa kiinni magneetilla siihen vanhaan valaisimeen, siihen laitetaan LED-putki kiinni ja edelleen valaistus toimii LEDinä, saadaan ohjattua, saadaan pidettyä se kattojako samalla kuin aina ennenkin, ei tarvitse tehdä mitään muutostöitä siellä ja yhtäkkiä voidaan elvyttää se vanha valaisin. Eli erittäin ekologinen ratkaisu edelleen päivittää vaan sitä vanhaa valaisinta ja tuoda sinne ne kriittiset uudet komponentit, mitkä sinne tarvitaan. Mikäli tehdään uutta tilaa, niin siinä tapauksessa totta kai uusia valaisimia. En usko, että kannattaa sitten vanhasta kohteesta alkaa kiikuttaa niitä vanhoja valaisimia sinne uuteen kiinteistöön. No mitä sitten valaisimia sinne uuteen kiinteistöön voisi laittaa? LEDVANCElta, niin kuin mainitsin, meillä on tuhansia tuotteita tukuvarastossakin.
niin sieltä heti löytyisi. Ups. Tämä tie käytiin jo ja tuo. Eli valaisimet, näin. Valaisimista löytyy teollisuusvalaisimet, löytyy toimistovalaisimet, löytyy koristeelliset sisävalaisimet, löytyy ulkovalaisimet. Jos katsotaan nyt, mitä tässä on esillä, niin on tosiaan ne teknisen valaistuksen tuotteet. Eli vanhan teollisuusvalaisimen tilalle löytyy useampakin mallia tästä esimerkiksi mun takaani seinältä. Löytyy sitten normaaliin käyttökohteisiin, Damproof Special, mikä tuossa on kakkosena, niin on sitten erikoiskäyttökohteisiin, eli esimerkiksi jos kiinteistössä on kanttiinin keittiön kattoon, niin erittäin hyvä ratkaisu. High Bay tässä vasemmalla on sitten korkeisiin tiloihin, eli jos on tämmöisiä konehalleja, mitä pitää valaista. Ja sitten Low Bay Flex on sitten tämmöinen sisätilan, kuivan sisätilan yleisvalaisin, missä kytkentä on tehty helpoksi kummastakin päästä. Ulkovalaistukseen löytyy valonheittimiä, eli sielläkin se vanha valaisimen, että kannattaako sitä elvyttää ja kuinka paljon. Jos se on nyt 40 vuotta seissyt sateessa se valaisin, niin todennäköistä on, että se on siinä kunnossa, että on helpompi, kun vaihdetaan uusi siihen viereen tilalle. Niistä löytyy sitten useampaakin eri kokoa, eli lähtee ihan sieltä 10 wattista, menee 50, 100, 150 ja niin edelleen, aina sinne 1000 wattiin asti ja siitäkin jopa itse asiassa yli. Eli tuossa kuvassa näkyvä kaverus on sitten jo 2000 wattin malli. Katuvalaistuksessa ihan sama juttu, eli jos se valaisin on jo aika pitkään siellä palvellut, voidaan siellä vielä lamppu vaihtaa, löytyy lamppuja myös katuvalaistukseen ledinä, tai sitten niin, että vaihdetaan koko valaisin. Hyötynä siinä on se, että me saadaan sinne lisää optiikkaa, me saadaan sinne lisää valaistuksen ohjausta, jolloin esimerkiksi keskellä yötä valot ei ole ihan niin kirkkaat kuin alkuillasta, kun on liikennettä vielä kaduilla. Sisävalaistukseen esimerkiksi luokkahuoneet, toimistot ja neukkarit, niin sinne löytyy valaistusta, riippuvalaisinta, kiinteästi kattoon asennettavaa, löytyy näitä niin sanottuja 600 moduulivalaisimia, mitkä menee sitten tuollaisia alaslaskettua kattoa kuin nenäpäähän. Mikäli vanhat valaisimet on ollut näitä alasvalomallisia downlight-valaisimia, niin voidaan siihen samaan vanhaan aukkoon ottaa vanha valaisin pois, laittaa uusi valaisin tilalle, ei tarvitse tehdä mitään muutoksia sen kattopintaan, kuten esimerkiksi tuon paneelin kanssa tarvitsisi joutua muuten tekemään. Eli valaistusratkaisuja löytyy useisiin käyttökohteisiin. Niin kuin mainitsin, toimistovalaistus, tässä teollisuuden valaisimia, on ulkovalaistusta, on urheiluvalaisimet, eli löytyy niin sanotut ball-proof-mallit, eli saa vaikka lämätä kössipallolla ja silti valaisimisen iskun kestää. Saadaan sinne kanttiiniin, eli ravintolaan valaistus tehtyä, toki terveydenhuollon kohteet, puhuin siitä paneelista, kouluhuoneet ja niin edelleen. No mitä on ne palvelut, mitä LEDMAS voisi teille tuottaa? Voidaan olla avuksi teidän projekteissa. Eli ihan jo se, että me tullaan käymään paikan päällä, tehdään kartoitus teille, että näihin valaisimiin löytyy korvaavat lamput, noita valaisimia tarvitsee päivittää. Tämä valaisin, joku on ilkivaltaisesti siitä kuvun jo rikkonut, sitä ei enää saada varaosana, jolloin uusi valaisin sen paikalle on ihan paikallaan. Näitä löytyy valaistuksen suunnitteluohjelmistoihin, löytyy meidän valaisimista 3D-mallit ja valojakotiedot, eli voidaan siellä olla apuna. Niin kuin sanoin, meillä on dokumentaatio erittäin laaja, me ollaan siihen käytetty paljon resursseja, että me ollaan siellä April-tuotedatabaseissa, meiltä löytyy EPD-data, me ollaan EcoVadis-sertifioitu, me ollaan Silver-tasolla, eli ympäristöarvot ja mitä hiilijalanjälki meidän tuotteet tuottaa, niin siinä me tiedetään tasan tarkalleen, että paljonko se tuottaa ja miten saadaan kompensoitua. Lisäksi kun me ollaan kansainvälisesti toimiva yritys, meidän tuotteiden se laatu on yläluokkasta ja me tehdään niin, että me valmistetaan tuote, me lähetetään se ulkopuoliselle testauslaboratoriolle testattavaksi ja sen jälkeen me voidaan sanoa, että montako wattia ja montako luumenta siinä on. Ja vaan sen takia, ettei meidän tuotteistossa olisi mitään epäselvää siitä, että onko se laadukasta vai ei, niin siirretään se testaus ulkopuolelle, jolloin se on verifioitua, että meidän testit ja ulkopuolisen testit on samaa mieltä siitä tuotteesta.
Eli esimerkiksi toi ENEC-sertifikaatti löytyy monesta meidän tuotteesta. No miten mä sitten nyt löydän sen vanhan loisteputken tilalle mitään korvaavaa LED-lamppua? No paras aika vaihtaa on nyt tämän kuvastonkin kannessa. Eli me ollaan tehty tästä valmiiksi kuvasto, mihin on listattuna vanhojen loisteputkien, vanhojen pienoisoistolampujen tuotekoodi. Esimerkiksi tuossa vasemmalla näkyy nyt sitten 36-wattinen ja 58-wattinen, eli ne perinteisimmät, yleisimmät loisteputket, mitä markkinoilta löytyy. Ja niiden tilalle suoraan löytyy sitten toi Superior-tuoteluokan tuote tai sitten Performance-tuote. Viittaa siihen, että tarvitaanko se 75 000 tuntia, 100 000 tuntia vai riittääkö se 50 000, 60 000 tuntia sille tuotteen elinjälle. Eli käytännössä, jos puhutaan kylmästi rahasta, niin tarvitaanko se 15 euron tuote vai riittääkö se 10 tuote. Mutta tästä alta löytyy linkki, mistä kyseinen kuvasto löytyy, ja voidaan toki toimittaa sitten ihan painittuakin mallia, mikäli näin halutaan. Nyt hetkeksi siirrytään kameran puolelle, eli otetaan tuosta toi kokonaan jako pois. Kamera näkyy sieltä, eli niin kuvasta löytyy suoraan, mikä lamppu korvaa minkäkin lampun, ja sitten jos pitää vielä pohtia, että mikähän se kanta siellä lampun ja valaisimen välillä on ollut, niin täältä takakannesta löytyy sitten ne yleisimmät lamppukoot ja mallit ja muodot. Jos mä näytän tuossa pöydällä noita lamppuja hieman, niin päästä niitä näkemään. Eli pienoisoistolampuja kun löytyy niin 7 erilaista kantaa, niin niihin löytyy sitten jokaiseen lampputilalle. Eli tässä nyt sitten vaikka G23, tuossa Dulux F, eli siinä on 4 pinniä, ja täällä Dulux on sitten vähän pidemmän mallinen lamppu. Näissä pistokantalampuissa tosiaan, laitan tuohon noin ja näytän lähemmin, niin on joko 2 pinniä tai 4 pinniä tuossa valaisin ja lampun välissä. Käytännössä nämä 2-pinniset voidaan ottaa suoraan vanha lamppu pois, pistää uusi tilalle ja se toimii sillä niin sanottu retrofit-malli. Näissä 4-pinnisissä sama juttu, eli voidaan ottaa lamppu pois, pistää uusi tilalle. Ero on siinä, että näissä kun on sitä elektroniikkaa siellä välissä, niin tarvitsisi aina tarkistaa, että mikä liitäntälaite siellä on, että onko tämä varmasti yhteensopiva sen kanssa. No helpoita on se, että kutsutaan sähkömies paikalle, joka kytkee tähän sitten suoraan verkkojännitteen tähän lamppuun, ja tämä lamppu syttyy sillä. Eli käytännössä lamppu saadaan aina toimimaan, oli se valaisin ehjä tai ei, toimii se liitäntälaite tai ei, niin tämä lamppu saadaan toimimaan siinä valaisimessa kyllä. Lisäksi lamput on eri mallisia, eli tässäkin lampussa kyseessä niin nähdään, että ainoastaan täältä sivusta tässä tapauksessa se lamppu tuottaa valoa ulospäin, jolloin tästä kannasta vetämällä saadaan se valo aina käännettyä valaisimesta alaspäin. Eli kyseinen lamppu vaakapolttoasennossa, tämä kyseinen kaveri sitten pystypolttoasentoon. Eli mikäli valaisimessa ne lampun kannat on pystyyn tai vaakaan, niin sitten 2 erilaista lamppua sen mukaan, kumpi on käytössä. Syystä se, että jos tämä nyt laittaa pystyyn, niin näyttää aika hölmöltä, kun sitä valoa ei tule tuonne yhteen suuntaan, kun taas jos tämän laittaa pystyyn, niin valoa tulee ympäri. Jos taas tämän laittaa vaakasuuntaan, niin valoa myös sinkoo sinne ylöspäin, mitä ei haluta, vaan kaikki valo halutaan valaisimesta alas. Niin sen takia 2 eri lamppua, vaikka hyvin samanlaista kannat kummassakin lampussa. Mutta noita pistokantalamppuja, niitä löytyy S, D, D kautta E, T, T kautta E, L ja F. Eli 7 erilaista ja niistä vielä alakoot. Eli semmoinen melkein 20 erilaista. Niin sen takia ne on kaikki koottuna tänne vihkon takakannelle. Eli mistä puhutaan ja minkälainen on. Onneksi meiltä löytyy niihin kaikkiin LED-lamppu tilalle. Jatketaan putkista. Eli tosiaan puhuin siitä peukalon pään kokoisesta ja pikkurillin pään kokoisesta putkesta. Niin tässä meillä näkyy, miltä näyttää T8-putki. Eli tässä putken halkaisija on 8/8 tuumaa, eli 1 tuuma, eli 2,5 senttiä. Ja taas T5 on tämä 16 millinen, hyvinkin ohuen mallinen putki. Tässä meillä pöydällä vanha loisteputki porottaa nyt jo hetken aikaa ollut päällä. Voitaisiin tehdä niin, että tehdään pieni tekninen
demo siitä, että miten sitä valaisusta nyt päivitetään LEDiin. Eli otetaan tuosta sähköt pois valaisimelta, otetaan vanha putki pois. Täällä putken lisäksi on sitten vielä sytytin, joka on täällä. Otetaan se pois. Ja mulla tässä paketissa on sitten siihen korvaava LED-putki. Eli uusi sytytin tulee paketissa mukana. Vaihdetaan se tuonne vanhan loistoputken sytyttimen tilalle. Näin. Laitetaan vanhan putken tilalle LED-valoputki. Näin. Ja kytketään sähköt takaisin päälle. Putki syttyy heti, kuten nähdään. Putki ei välky, ei edes syttyessään. Ja siitä tulee silti saman verran valoa. Eli nyt tämä vanha 36-wattinen putki käytännössä korvautuu 15,6-wattisella putkella. Kuten myös nähtiin, niin samalla saatiin päivitettyä se kellahtanut lämmin valkoinen valo tämmöiseen vähän energisempään, kirkkaaseen valkoiseen valoon. Eli nyt kun te olette kuunnellut, niin 840, eli tarkoittaa värin toistaa väri 80% eli hyvin, ja se 40 siinä perässä tarkoittaa 4000 kelvintä, eli sitä kirkkaa valkoista valoa. Näin. Eli siitä saman tien syttyy, kun putki kytketään kiinni. Tässä pöydän kulmalla myös näytin, tai ainakin puheessani puhuin siitä magneettirungosta, eli tosiaan vanhan valaisimen sisälle voidaan kiinnittää suoraan uusi valaisin täällä mukana olevilla magneeteilla. Täällä on myös valaisimessa sitten vaijeri, jos meinaa pelätä, että se putoaa, kiinnitetään tää ruuvilla kiinni, niin koko valaisin pysyy siellä varmasti paikallaan. Valaisimessa mukana tulee myös kytkentäkotelo, eli se saadaan sitten, oli se sitten valaisimen päädyssä tai keskellä tai missä tahansa se kytkentäkotelo, niin tällä saadaan se tuotua joka paikkaan sitä valaisinta. Mikä parasta, me pystytään jopa vaihtamaan se vanha 5.8 tilalle. Nyt kun me vaihdetaan LED-putki, niin me laitetaan siitä se high output eli HO-malli käytännössä tarkoittaa 5.8 tilalle 80 korvaavaa LED-putkea. Me saadaan itse asiassa siitä vanhasta valaisimesta puristettua pikkasen enemmän lisää valoa ulos. Se onnistuu tuolla. Mainitsin myös, että sinne katuvalaistukseen löytyy korvaavat LED-lamput. Eli tässä vanhan elohopeahöyryn tilalle muodoltaan tismalleen samannäköinen, kooltaan samankokoinen. Itse asiassa meillä markkinoiden pienin lamppu, joka korvaa sen vanhan, tässä tapauksessa nyt sitten 50-wattisen elohopeahöyrylampun. Sitten jos on ollut käytössä niitä LED-Vansin oransseja turpainen natriumlamppuja, niin myös niiden tilalle löytyy LED-lamppu. Eli tässä tubulaarin mallinen, ja taas kerran pitää luntata ja katsoa 50-wattisen suurpaineen natriumlampun tilalle löytyvä LED-lamppu. Eli näissäkin retrofit on mahdollista, eli otetaan se vanha lamppu pois, laitetaan uusi lamppu tilalle, kytketään sähköt päälle ja lamppu syttyy. Eli se LEDin päivittäminen ei missään tapauksessa ole kovinkaan vaikeaa, jos ei siitä haluta tehdä vaikeaa. Miten sitten viranomaiset? No Tukes vahtii, mitä sähkötöiden osalta tulee asiaa, ja Tukesin nettisivuilta löytyykin se, että mikäli loistoputki vaihdetaan LED-putkeen, tulee valaisinta. Mikäli valaisinta muokataan, tulee valaisin merkata. Ja sitä varten meiltä löytyykin tämmöinen tarra-arkki, missä saadaan uusi tyyppikilpi, missä lukee, että tätä valaisinta on nyt muokattu, ja siinä ei tule enää käyttää sitä alkuperäistä valonlähdettä, eli loisteputkea, taksiruutua, mitä valaisimilla on tehty, onko kuristin esimerkiksi ohitettu, liitäntälaite poistettu, onko sytytin vaihdettu tässä paketin mukana tulevaan tuohon LED-sytyttimeen, yrityksen yhteystiedot, henkilö ja päivämäärä, nimi alle, tämä valaisimen kylkeen merkattuna, niin Tukeskin on tyytyväinen. Yksi juttu vielä piti näyttää. Otetaan se tuolta. Eli mainitsin aurinkoenergiasta esityksen alussa. Eli LEDVansilta, kun me tehdään sähköllä valoa, niin nykyään jatkossa myös valolla tehdään sähköä. Meiltä saa aurinkopaneelit, aurinkopaneeleiden inverterit ja myös akut. Eli kysymykseen, että paljonko valaistuksen sähkölasku tulee jatkossa olemaan, niin itse asiassa se on 0.
kun vaihdetaan valaistus LEDiin ja laitetaan aurinkopaneelit katolle, niin valaisuksesta ei tarvitse enää jatkossa maksaa mitään, vaan se aurinkopaneeli siellä katolla tuottaa sen verran sähköä, että me saadaan ne tehtyä sillä. Taas sitten mikä on LEDin hiilijalanjälki tai mikä on LEDvancen valaistuksen hiilijalanjälki, niin 0 tai jopa nettonegatiivinen, riippuen siitä paljonko niitä aurinkopaneeleita laitetaan. Ja kuten sanoin, niin meiltä saa myös ne akut, jolloin voidaan tehdä niin, että päivällä ladataan akut täyteen, pidetään valot päällä ja illalla, kun aurinko ei enää paista, niin puretaan sitten niistä akuista. Eli me saadaan sieltä hyötyä tuotua sieltä päivältä myös sinne iltaan. Mutta näistä aurinkoenergiatuotteista niin voitte kysyä mun kollegaltani. Mä tiedän enemmän valaistuksesta ja sen takia tässä 2 yhteystietoa. Eli Kai Pietilä olen minä ja Severi Tapiola mun kollegani ja tuotteemme löytyvät Soneparin suoraan hyllystä. Jos ei hyllystä, niin vähintäänkin keskusvarastolta Tuupakasta täältä Vantaalta. Nyt mä haluaisin kiittää. Te olette onnistuneesti kuunnelleet 45 minuuttia ajankohtaisesta aiheesta nimeltä valaistuksen, energiansäästö ja kustannusten leikkaaminen ja itse asiassa vielä myös ihan uusinta uutta eli aurinkoenergiasta. Mikäli näistä herää kysymyksiä, niin olkaa yhteydessä suoraan meihin, olkaa yhteydessä teidän sähköurakoitsijoihin ja toimittajiin, jotka sitä tuottaa teille palveluna ja he ovat yhteydessä meihin. Ja me voidaan tulla myös toki käymään ja kertomaan ihan pöydän ääressä, että mitä teidän kohteessa kannattaisi asialle tehdä sekä aurinkoenergian että valaistuksen osalta. Ja nyt suuri kiitos minulta ja mikäli jollain jäi jotain kysymyksiä, niin ehdottomasti saa ottaa jälkikäteenkin yhteyttä. Minä kiitän. Moro!